kanssa kuvata? Ei me meinaa kuvata sua ollenkaan. Mä kävin kuitenkin kokemassa tämmösen Spritein. Ja tuo yhden vitu Spritein toki voitti melkein kusse, saatana. Niin, koska mä tein kortissa. Joo, kortit jäi hyttiin ja vittu, lähdettiin promeneille 7 kannelle. Niin, informaatiotiski. Infotiski, ja sitten meille kävi vähän kusisesti yhden raidin takia. Niin, ja sitten se raidin tulosti meille kortit. No, siitähän me selvitti. Vittu, elektroniikki oli hukassa vähän aikaa. Niin, koska se oli sun taskus. Oikeassa etutaskussa. Ei löytynyt repuusta, ei löytynyt lompakosta, mutta sitten se löytyi tuota taskusta. Oletko kuullut semmoista, että se on lappureihin? Niinpä niin. Nyt joo. Tuo jarrut tuli päälle, mutta... Tuolla noita herkkuja on! Voi että kun te tietäsitte. Joo, joo, tosiaan. Mä olisin tämmösen illalla. Maistuu matkustavaiselle, jos käy Tukholman satamassa leikkimässä. Siitä kun ottaa, niin kuuluu, että... Paljon se tuo maksaa? 500, vajaa 500 ekua. Joo. Sitten tämmösen me ostettiin tässä maistuu matkustavaiselle konjamiiniä. Sitten jake oli taas pakko saa tämmöstä humppadumppa juomaa tässä dumlista. Se on lammelehy. Mikäs tää on? Eikö tää on duules? Tää ei oo peilis, tää on duules. Se on duules. Okei. Sitten on sen tämmösen... tämmösen ostettiin muutama kans sitten. Sammaa syssyyn. Särkikö sulla päät? Mistä arvasti? Et olisi kyllä millään voinut arvata. Sä löysit pyyhiksen. Joo, tää on pyyhis. Markkari pyyhis. Touvi löysit.